Mä veikkaan, että isompi riski on, kun ollaan liikenneonnettomuudessa siellä, kun se, että se tulee se ohjus sinne päälle. Niitä tulee aika harvakselta, jos ne iskee, niin ne iskee just sähkölaitoksiin, veden tuotantoon ja muuhun, niin ei oikeastaan. Ja onhan se tietenkin jännää, kun sinne menee. Kyllä siinä tulee semmoinen tietty tunne, kun sä meet sen rajan yli, että hei, nyt ollaan täällä. Täällä ja sitten me oltiin koko yö kumminkin ajatus sieltä, niin mutta aika väsyneitä oltiin, että ei hirveän ollut, kun ajatus oli varmaan, että päästään nopeasti nukkumaan. Ja hotelli oli siinä yksi hyvä juttu, että sillä oli seinässä reikä, että pysyi limppari kylmänä, että kun sieltä tuli kylmää sisään. Ja kylpyhuoneessa mietin, että on se varmaan pesty, mutta se oli niin märkä, mutta siellä oli kosteusprosentti niin iso, että ja katto oli musta homeesta tietenkin, että